Tyn, tyly, tyn. Tänä yönä pelattiin kolmiosainen NHL-kierros. Dramatiikkaakin löytyi. Kun Hockey Birds taklasi Hockey Birdsia, syntyi tappelu ja nyt en mä haluaisi katsoa, mutta se on pakko. Ja no niin. Nyt seuraavaan aiheeseen. Kuninkaan puhutteluun on ollut 5 tunnin jono. Olette nyt jonottanut 5 tuntia tänne kuninkaan puhutteluun. Onko hauskaa ja miltä nyt tuntuu? No ei kauhean kivalta, kun minä en jaksaisi odottaa. Samat sanat. He kuitenkin pääsevät kyselyyn ja puheluun, mutta kuitenkin en jaksa nyt enää, sanoi kuningas Possu. Koko päivän odottaminen ei tulosta, miltä nyt tuntuu. No ei kauhean kivalta. Jälleen samat sanat. Minkä takia et päästänyt kahta viimeistä kyselemään sinulta? Väsytti. No niin. Ja kiitos. Ja nyt on loton vuoro. 3-osainen numerosarja. Punainen. Musta. Ja valkoinen. Tyn, tyn. Hei hei ja hyvää päivän jatkoa. Tyn.